Ari Gröndahl, tervetuloa. Mietteitä viime viikosta. Aika muutama vahvakin esitys nähtiin. No, rankka viikko, 4 peliä. Oli kyllä hauskaa pelata enemmän kuin harjoitella. Että, itse tykkään siitä kyllä, että saatiin sitten treenipäivinä huilata ja saatiin keskittyä pelkästään pelaamiseen. Niin se on ihan nasta homma. Kuinka iso merkitys oli sillä, että päänahat tulivat nimenomaan Saipalta ja Kärpiltä, jotka olivat viime vuonna erittäinkin pahoja? No onhan se hyvä, että saatiin nekin sieltä pois roikkumasta. Että, henkisesti hyvä juttu tietää, että pystyy kenet vaan tässä liigassa voittaa. Silloin on meneillään 5. kausi Sportissa ja itselleni oli hieman yllätys, että sinähän olet pisimpään yhtäjaksoisesti tällä hetkellä Sportissa pelannut pelaaja. Mitä ajatuksia siitä? No en mä itse edes ajatellut tuommoista juttua, mutta ihan kiva juttu sekin, että on se kiva pelata samassa seurassa, että koko ajan vaihuu ympäristö, niin on se hieno. Ja olet aika hyvin vissiin viihtynyt Vaasassa. No kyllä olen viihtynyt, muutenhan olisi väkisinkin lähtenyt pois. Että, kyllä täällä on niin hieno pelata, että loistava fanipaita ja muutenkin kiva kaupunki, niin mikäs tässä. Miltä Konkarista tämän kauden joukkue vaikuttaa? No erittäin hyvältä, että joukkuehenki on taas kerran ihan mahtavaa, että tässä on tullut uusia äijä, uusia persoonia, mutta hyvin kaikki mahtuu samaan kotiin. Palataan hieman menneeseen. Ensimmäisen ja toisen kauden sportkautesi väleillä tapahtui jotain. Mitä siinä tapahtui siinä kesällä? No, silloin tapahtui sellaista, että paino tippui semmoisen 7 kiloa. Että oli eka vuosi, kun tulin tänne, niin fysiikka oli vajaavainen silloin. Et sitten löysin keinoja sit saada liikettä paremmaksi tiputtamaan painoa ja sitten muuttamaan vähän räjähtävämmäksi voimareeniksi jalkareenejä, että ei siinä sen kummempaa käynyt. Onko myös sinun koon käyttöön kiinnitetty enemmän huomioon? No on tässä Tomekin kanssa ollaan työstetty sitä, että se on auttanut tosi paljon sen kanssa, että on saanut koostani enemmän irti, että päivä päivältä niin kuin paremmaksi on mennyt. Toinen kysymys tuolta menneisyydestä. Pitsiturnaus tuossa muutama vuosi sitten ja Sport Lukko, tilanne alivoimalla Sport 5-4 vastaan, Ari Gröndahlilla kiekko. Muistatko, mitä sitten tapahtui? En muista. Kiekko siitä Lukon päätyyn, verkkoihin asti ja 5-3. Kyllä nyt muistan. Joo, että, se oli vähän tahmea jää siinä, että en tiedä, että saa sinne asti heitettyä sitä. Sinnehän se meni. Ja aika paljon sai hieraa silmiä, että miten siinä oikein onnistuu. Joo, se on pitsiturnaus. Sitten tulevaan viikkoon ja sen otteluihin Tappara ja Ässät vieraissa, mitä ajatuksia ne herättävät? 2 todella kovaa peliä, että erityyppiset joukkueet vastassa, mutta aivan varmasti saadaan täysi työ tehdä, että saadaan pisteet sinne mukaan. Vieraspelaamisen kanssa on ollut vaikeuksia, onko siihen löydetty jotain lääkkeitä? No, ei voi vielä sanoa, että on löydetty, kun ei ole niitä voittoja tullut, mutta toivottavasti tämän viikon jälkeen niin on sitten lääkkeet syöty ja pisteet mukana. Tuossa äsken, kun jäitäkin katseli, niin ei siellä hirveän tyytyväiseltä valmentaja näyttänyt, vaikka tuossa juuri Kärppä voitostaan muutama päivä aikaa, niin aika kovaakin palautetta tuli. No, meillä on vaatimustaso joka päivä reenässä niin korkealla, että ei se vaikka voitetaan tai hävitään, niin se joka päivä vaaditaan, että ihan pikku detaileja siellä hiottiin vaan ajan jälkeen. Onko maskipelaaminen nyt kunnossa? Aivan varmasti on, että ajat osaa mennä, että seisomaan loppuun asti siellä maaliin. Hyvä, kiitos tästä ja tsemppiä viikon koitoksi. Kiitoksia.